onko nikotiinin käyttö syntiä? No, ei se varmaan niin paha ole. Miten joku voi puhua Jumalalle? Miten mä rukoilen? Hyvä kysymys. Oh yes, tää on hyvä kysymys ja se on hyvä tietää, miten rukoilla. Se on mielenkiintoinen, kun joku tuli sanoa, että Henrik, jos mä rukoilla silleen, että mä saan Jumalalta rahaa tai jotain muuta. Oh, yeah. Joo. Young man, do you need that? Yeah, sä tarvit Jumalaa. Sitä P-sana. What's up kaikki, tervetuloa uuteen videoon. Mä oon Daddy Henriks ja kenenkä mä oon tässä? Yo, with Mr. John. Yes sir. Tänään aiomme puhua vähän siitä kysymyksiä, mitä jengi on lähettänyt meille ja niillä kiinnostaa saada vastauksia. Kerro näille, kuka sä oot. Joo, siis mun nimi on John. Mä tiedätkö, on kongolainen, born and raised Congolese, and I moved here when I was 4. Mä itse teen musiikkia ja tiedätkö, mä oon pitkän aikaa tubettanut ja mun hyvä frendi Henriks, me ollaan tehty yhteisbiisejä. You might hear something new soon, but I just love Jesus, I love God, and that's why we're doing this podcast, like for his glory. Hänen kunniaksi tehdään tätä podcastia. Haluaisin kuulla vähän siitä biisistä. Pitäisikö spoilaa niille vai ei? Loki! Mennään päivän ensimmäinen kysymys. Eli meitä kysyttiin sellainen kysymys, että onko nikotiinin käyttö syntiä? Joo, siis meidän ensimmäinen episodi itse asiassa on tästä, mutta siis nikotiinin käyttö raamatullisesti ei ole hyvä, koska tiedätkö, Raamattu sanoo, että Jumala on antanut meille itsekurin hengen. Ja kyllä. Se, että jos joku kontrolloi sua, tekee niinku polttaa esimerkiksi, niin se ei ole Jumalan henki, joka kontrolloi sua. Joten me mietittiin sitä, tai jos sä mietit sitä, niin kuin, jos jokin asia kontrolloi sua, niin kenen henki se on? Yes. Se on paholaisen. Kyllä. Siinä on myös eri tapa, miten Raamatus kanssa sanoo, että ei ole hyvä tehdä niin. Siis sanoo, että meidän keho on pyhän henken temppeli. Kyllä. Eli vähän niin kuin se meinaa sitä, että vähän niin kuin sulla on talo. Ja joka kerta, kun sä käytät vapea tai nikotiini tai sä teet syntiä, sä vähän niin kuin rikot sitä taloa. Kyllä. Ja sitä enemmän sä teet ja enemmän sä teet syntejä, sitä huonommassa kunnossa se talo on. Kyllä, joo. Ja se on siksi, koska Jumala antoi sulle tämän kehon, se on lahja. Sun pitää pitää huolta sun kehosta, se on Jumalan lahja. Ja se, että sä vapetat, sä vaan tuhat Jumalan niin kuin temppeli, eli sun keho, joka on niin kuin Jumalasta. Tiedätkö? Kyllä, eli just to say real quick, jos joku teistä ei ymmärrä vielä, tai jos joku teistä ei ole niin advanced, tosi simpelisesti sanottuna, Tosi simpelisti sanottuna. Tosi simpelisti. Eli tosi simpelisti sanottuna, nikotiini itse ei ole se synti, okei? Se synti on addiktio. Miksi on addiktio? Koska jotain hallitsee sua, joku voima pakottaa sua tehdä jotain. Ja toi voima, mitä pakottaa sua, ei tule Jumalasta. Kyllä. Koska Jumalan henki, Jumalan voima on itsekuria. Sä voit hallitse itse, sä voit itse päättää, jos sä haluat sitä vai ei. Niin jos sä et voi olla ilman vapea 2 minuuttia, se mennä sitä, että jotain tekee susta haluu sitä vapea niin pahasti. Nimenomaan. Ja se, joka tekee susta haluu sitä vapea, ei ole Jumala. Ei ole. Niin jos se on Jumala, kuka se voisi olla? Kuka on? Se on paholainen. Yeah. By the way, jos teille kiinnostaa, miten tämä menee tähän mennessä, meillä on myös TikTokki. Me tehdään tällaisia klippejä. Jos haluatte nähdä enemmän kontenttia, enemmän nopeasti, hyvin selitettynä, niin mekä tsekkaa Jumalan tahto TikTokista. Muistakaa tilata kanavaa, tämä on uusi kanava. Yeah. Jos haluatte kuulla lisää Jumalasta, oppia ja kasvaa ja olla ylipäätään hyvä ihminen ja löytää Jumalaa jotenkin, niin kannattaa aina seuraa ja tsiikailaa. Kyllä, ehdottomasti. Eli onko nikotiinin käyttö syntiä? Mä itse sanoisin, itse nikotiini ei, mutta se, että sä oot addiktoidun riippuvainen on synti. Yes. So, kyllä. Ja yksi iso juttu, toi koskee kans nikotiini, vape, alkoholi, huumeisiin, ihan mitä vaan. Jos olet addiktoinut johonkin, jos joku voimaa hallitset sua tehdä jotain gamblamista, party, kaikki nämä jutut, harrastamisen. Eli hyvästi nyt on meinaa, harrastaminen, niin kuin sängyllä. Siis harrastaminen. Niin haureus. Yes. Se on synti. Toi aihe liittyy kaikkiin noihin. Eli ei vaan nikotiini, vaan niin kaikki nämä muut, mitä mä oon sanonut. Kyllä. Niin jos sulla on addiktio yhdessä noista jutusta, pyydä, että Jumalan voima halleluja
vapauta sua siitä Jeesuksen nimessä. addiktiosta. Halleluja. Ait? Amen. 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 Itse asiassa mulla on yksi jäi tähän to confirm this. Jos mä aloitan Raamatusta Matteuksen kirja. Mä haluan näyttää teille mun raamatun yhtä niin nopeasti haluan näyttää raamatun. Joo, mitä mieltä te olette tästä? Millaisessa kunnossa? Mut hei, tää on todiste siitä, että mä oon lukenut mun raamattua. Oh yes. Ja mun isä itse asiassa antoi tämän lahjana, joten tää on tosi vanha. Mut hei, tää on silti sama sana, yhtä voimakas ja totuudenmukainen. Ihan sama millainen se ulkokuori on, se on yhtä voimakas Jumalan sana siis. Yes. Ensimmäinen Mooseksen kirja. Matteuksen kirja. Evankeliumi Matteuksen mukaan. Mikä jae? Jae 28, viimeinen. Viimeinen kirja Matteuksen kirjasta, 28. Siis luku. Joo, sorry. Yes. Luku 28. Ennen kuin mä kerrottelen mikä jäi, mä sanoin yhden jutun. Muistatteko te, kun mä sanoin, että joku voima hallitsee sua ja joku voima tekee synti koko ajan. Niin toi voima ei Jumalasta, mutta kautan yhden jutun, mitä lukee tässä Raamatusta. Eli evankeliumin Matteuksen mukana Luku 28 jae 17. 17 ja 18. Tai itse asiassa 18. Voisi please lukea meidän puolesta? Tässä lukee, Jeesus tuli heidän luokseen ja puhui heille näin. Okay. Minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Amen. Luetko vielä kerran? Minulle on annettu kaikki valta taivaassa. Mikä? Minulle on annettu... Kaikki valta. Puolet valtasta? Ei ole puolet. Osa? Ei ole osa. 95%? Ei edes sitäkään. Paljonko? Kaikki valta. Kaikki valta on annettu Jeesukselle. Kyllä vaan. Tämä on silloin, kun hän kuoli ja hän nousi kuolemasta. Sen jälkeen hän sanoi, että minun on annettu kaiken valta. Niin tämä meinaa, että jos joku voima hallitsee sua ja sulla on addiktio, Jumala, hänellä on enemmän valta kuin sitä voimaa. Tämä on se voima, tämä on Jumala. Niin jos sä pyydät Jumalalta, että hän ottaa se voima pois sinun elämästä, niin hän voi tehdä niin. Amen. Yes. Sä et voi itse, koska sä et voi hallita sitä voimaa. Sä haluat lopettaa sen, niin kuin nikotiini sä haluat lopettaa sen, mutta sä et vaan voi. Niin Jumala voi tehdä sitä, niin siksi kannattaa pyydä hänestä. Kyllä. Tosiaan Jeesus on vapauttanut, tiedätkö muakin henkilökohtaisesti kaikenlaisista ahdistuksista ja jopa mäkin ennen käytin nikotiinia ja mä oon niin kiitollinen, että se ei ollut mun voiman kautta, mutta se oli Jeesuksen voiman kautta, kun mä päätin seurata Jeesusta ja lukea Raamattua ja antaa elämän Jeesukselle, niin sen kautta niin mä sain voimaa, joka ei tullut musta. Koska aina kun mä yritin omin voimin päästä siitä eroon, niin mä en pystynyt. Mutta Jeesus oli, joka vapautti, mutta mun sydämen halu muuttuu, että mä en edes halua tehdä sitä. Ja Pyhä Henki voi tehdä sen saman sulle, kun sä vastaanotat Jeesuksen sun pelastajana. Joten pyytäkää Jeesus sun sydämeen, pyytäkää Jeesus vapauttaa teidät. Ja hän aikoo vapauttaa, koska hänellä on kaikki valta. Jopa sen sun addiktion yllä, joka saattaa tuntua liian isolta sulle, mutta se ei ole liian iso Jumalalle. Just näin. Kyllä. Nyt mut kysyttiin kans, että nyt kun jengi tietää, ne pitää nyt pyydä Jumalalta apua. Jengi kysynyt multa, Henriks, miten rukoillaan? How do you pray? Miten joku voi puhua Jumalalle? Miten mä rukoilen? Hyvä kysymys. Oh yes, tää on hyvä kysymys ja se on hyvä tietää, miten rukoillaan. Se on hyvä tietää, miten joku voi rukoilla. Mut on kysytty paljon, niin mulla on vaan niinku 3 steppiä. Jos sä oot ikin rukoillut, jos on jotain uutta sulle, niin tässä on 3 simpeli steppejä. Kyllä. Rukoilu on keskustelu Jumalan kanssa. Rukous on keskustelu Jumalan kanssa. Jos mä sanon sulle, me rukoile, mä sanon sulle, me puhuu Jumalalle. Samalla lailla, kun mä sanon, me puhuu sun äiti tästä asiasta, sama juttu mut Jumalalle. Nyt sä oot vaan sun huoneesta jossain ihan missä vaan, ja sä rukoilet sun päästä tai joko suusta. Ja sä tiedät, sä mä kannustan rukoilla suusta though. Yes, suosittelen, että sä kuvailet sille, että sä oot puhumassa Jumalalle. Että sä tunnustat, että rukous menee just Jumalalle. Okei, silloin kun sä tiedät ton, miten sä aloitat? Jumala tykkää, kun ollaan kiitollisia. Kyllä. Jumala rakastaa, kun ollaan kiitollisia. Niin aloittaa sun rukous kiitämällä. Kyllä. Yes. Saattaa olla, että sulla on huono päivä, huono tilanne. Tosis, niin sulla ei ole mitään hyvää sun ympärillä sun elämän aikana just tuohon aikaa. Mutta jos sä oot kiitollinen, niin Jumala huomaa, että silti sä oot kiitollinen. Wow. Mä voin korostaa toin yhdellä raamatun jaella.
Filippiläisen kirje 4:6, yes. Okay. Philippians chapter 4 verse 6. Voitko lukea sen meidän puolesta? Mitä se lukee? Joo, mä voin lukea. Tämä on Filippiläisten kirjan luku 4, jae 6. Älkää olko missään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Exactly. Kyllä. Eli tässä lukee, että ala huoli. Eli Jumala itse sanoi, että älä huoli. Älä huoli. Älä huoli. I got you, älä huoli. Saattakaa aina se, mitä te tarvitsette. Kyllä. Ja rukoilkaa. Anoen. Tarjokaa teidän tahto, teidän tarpeet Jumalalle. Tarpeet Jumalalle ja sitten Kyllä. Jumala vastaa. Ja kiittäen Jumalan tiedon. So, pyydä kiitämällä. Kyllä. Yes. Kiitos Jeesus. Siksi on hyvä, että silloin kun sä aloitat rukousta, aloita kiitämällä. Kiitos. Ja jos sä huomaat, siinä lukee, että pyydä mitä sä tarvitset. Mitä sä tarvitset? Kyllä. Mitä sä tarvitset? Mitä sä mitä? Tarvitset. Sanoiksi mitä sä haluat? Ei. Sanoiksi mitä sä voisit saada? Ei. Sanoiksi mitä sä voisit olla? Ei. Mitä siinä lukee? Mitä sä tarvitset? Joo. Eli jengi sanoi, että Henriks, mä rukoilen siitä, että mä saan Lamborghinin, suuren talon, tosi kauniin vaimon. No siis kyllä Jumala voisi, no niin. Yeah, like, do we need big houses, cars, money, fame? Se on mielenkiintoinen, kun joku tuli sanoa, että Henriks, jos mä rukoilla silleen, että mä saan Jumalalta rahaa tai jotain muuta. Naisia liittyen. Se alkaa P-sanalla ja se loppuu U. Eli jos puhutaan nyt harrastamisesta, yksi äijä tuli sanoa, että jos mä rukoilen Jumalalle, että mä saan huono sana, tiedätkö? Naisten eli sukuelin. Tässä sanoo, että pyydäkää mitä te tarvitsette. Young man, do you need that? No, you need... Young man. No. Oh my se on vähän niin kuin sä leikit pyysit Jumalalta synnin, jotain mitä hänen vastaan. Joo. Tuo on ihan hullu. Tuo on muuten totta. Sä pyysit Jumalalta mahdollisuuden tehdä syntiä. Tuo on ihan crazy. Ei se mitään. Virheistä oppii. Kyllä. We're here to teach you. Yes. Pyydä Jumalalta, mitä sä tarvitset. Esimerkiksi sä tarvitset hyvää health, hyvä terveys, että sä oot terve, että turvassa. Sä tarvit kans Jumalan läsnäolo. Sä tarvit, että sulla on niinku semmoinen kaikki hyvin. Sä tarvit Jumalaa. Sä et tarvit sitä P-sanaa. So yes, guys, aloittakaa rukous kiitämällä ja pyytäkää juttuja, mitä Jumala voisi antaa teille. Ei mitä turhia tai jotain, mitä ette tarvitse itse asiassa. Sitten kun sä oot kiitänyt Jumalaa siitä, seuraava aihe on pyydät sinun pyynnön. Kyllä. Eli sä sanot Jumalalle, mitä sä haluat hänelle. Ja sitten Jumala, kiitos tästä päivästä. Mä kiitän siitä, että joku Jumala valittaa minusta. Kyllä. Mä pyydän, että huomenna on parempi päivä kuin tänään. Ja sitten kun sä oot pyydännyt sen pyynnön, sä voit sanoa ihan loppuissa, vahvistat kenelle sä puhut. Eli sä sanot, Jeesuksen nimessä rukoilen, aamen. Tai Jeesuksen nimessä, aamen. Toi on tärkeä. Se on tärkeää, että sä mainitset Jeesuksen nimeä, aamen. So yes, miten rukoillaan? Aloita kiitämällä, sitten sä mitä? Sä pyydät sun pyynnön. Joo, tai ihan mitä, sä sanot mitä sä haluat. Kyllä. Ja sit kolmas ja vika steppi, mitä sä teet? Sä vahvistat, kenelle sä puhut. Eli Jeesuksen nimessä, aamen. Yes, tolle sä rukoilet. Ei oo pituusväli, sun rukous voi olla 10 sekkaa, 30 sekkaa, 2 minuuttia, 2 tuntia. Silti Jumala kuuntelee ja hyväksyy sun rukous. Kyllä. Okei, eli niille, jotka on jäänyt tähän loppuun, tehdään vähän hauska peli teille, että opitte jotain tästä videosta. Nyt me tehdään silleen, että me kysytään kysymyksiä niistä aiheista, mistä me puhuttiin tänään. Eli me kysytään kysymyksiä ja teillä on 10 sekuntia aika vastaa. 10 sekuntin jälkeen hän vastaa teidän puolesta ja katsokaa, jos te saitte kysymyksiä oikein. Oletteko te valmiita? Yes, sir! Ensimmäinen kysymys. Onko nikotiini aine, nikotiini itse, onko nikotiini synti? Onko nikotiini synti? Onko nikotiini synti? Pojat. Mikä se voisi olla? Okei. Please vasta meille. Onko nikotiini synti? Se itse asiassa
ei ole. Synti. Se itse aine ei ole synti, mutta mikä tekee siitä synnin? Se on se riippuvaisuus. Eli Kyllä. riippuvaisuus on se synti. Se, että sä annat jonkun vallan hallita sua, eikä Jumalasta. Just näin. Kyllä. Eli addiktio on se, mitä tekee siitä syntiä. Addiktio voi koskea ihan mikä vaan. Huumeihin, vapee, nikotiiniin, harrastamisesta, videopeleihin. Ihan mitä vaan, missä olet riippuvainen siihen. Se on synti. Sait sä se oikein? Toivottavasti sä sait sen oikein, mutta mennään seuraavaan kysymykseen. Toinen kysymys, mikä meillä on teille. Kenellä on kaikki valta? Kenellä on kaikki valta? Onko jokulla kaiken valtaa? Jollain on kaikki valta. Jollain on kaiken valtaa. Mutta kuka se on? Onko se minä? Tiedätkö, mä oon mies. Kuuntele, mä oon mies. Mä voin tehdä kaikki. Mulla on voima, bro. Mä oon mies. Alright, guys. Okay. Katsotaan, pitääkö toi paikansa. Se on selkeä, kenellä on kaiken valtaa. Yeah, se on selkeä. Se on selkeä. Me luettiin, mä toistan teille vielä Matteuksen evankeliumi. Luku 28, eli viimeinen luku siitä Matteuksen kirjasta. Se jäi 18. Mitä siinä lukee? Jeesus tuli heidän luokseen ja puhui heille näin. Minulle on annettu kaikki valta taivassa ja maan päällä. Kyllä. Me ollaan maan päällä, hei. Kyllä. Come on. Eli se menee, että taivas on kanssa olemassa, jos sille taivas ei ole olemassa, helvetti ei ole olemassa. Jos taivas on olemassa, jos mä oon olemassa, taivas on kanssa olemassa. Ja jos taivas on kanssa olemassa, helvetti on kanssa olemassa. Yeah. It's serious, guys. It's serious, man. Toivottavasti sait kysymys kanssa oikein. Mennään vikakysymykseen. Yes, ja se on sitä, että miten me rukoillaan? Miten me rukoillaan? Miten rukoillaan? Kuinka monta eri steppejä on ja millä järjestyksellä kannattaa rukoilla? Okei. Onko se silleen, että mä vaan sanon mitä mä niin kuin haluan? Onko se sitä, että niin kuin mä vaan sanon sanoja enkä ajattele? Vai onko se... Mikä se vastaisi? Mikä se voisi olla? Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Okei. Tää on se järjestys, missä kannattaa rukoilla. Tässä on 3 eri vaihetta. Ja ensimmäinen oli aloittaa rukous kiittämällä. Miksi pitäisi aloittaa kiittämällä? Koska Jumala rakastaa kun me ollaan kiitollisia. Kyllä vaan. Toka steppi on se, että nyt kun Jumala huomaa, että okei, hän on kiitollinen, sä oot kiitollinen, niin sit pyydä sun pyynnön. Koska hän tietää, että sä oot kiitollinen, pyydä sun pyynnön. Jumala, mä pyydän, että huomenna on parempi päivä kuin tänään. Ja sä voit pyydä monta juttuja kanssa, mutta silleen, toi esimerkki. Sit sun pitää tehdä yhden jutun ennen kuin sä päätät sanomalla aamen. Niin mikä se on? 3. steppi on sun pitää vahvistaa, kenelle sä puhut. Yes. Ja se, kenelle sä puhut, on Jeesus. Eli sun pitää sanoa, Jeesuksen nimessä mä rukoilen, aamen. Eli toi on hyvä tapa niin kuin lopettaa rukous. Kyllä. Yes. Se syy, miksi me vahvistetaan, kenelle me puhutaan, on koska välillä jengi sanoo, että mä voin rukoilla esim. Jos sä vaan puhut ilman, niin sä vaan puhut sanoja. Joo. Ja tiedätkö sä, jotkut artistit kanssa niin kuin tällaisissa award shows, niin kuin Grammys, ne kiittää Jumalaa, mutta ne ei vahvista, kenelle Jumala se puhuu. Nimenomaan. Kenellä ne puhuu. Tiedätkö sä, jos me ollaan Jumalan lapsia, niin me halutaan tietää, kenelle me puhutaan, tiedätkö sä, ja se on Jeesus Kristus. Se on meidän Herra ja pelastaja. Ja me ei hävetä sitä, että me seurataan Jeesusta ja uskotaan Jeesukseen. Siksi me sanotaan Jeesuksen nimessä. Rukoilen. Amen. Amen. Tämä oli ensimmäinen jakso. Toivottavasti jengi fiilasi sitä. Me puhuttiin nikotiinista, me puhuttiin addiktiosta, me puhuttiin harrastamisesta. Me puhuttiin kanssa, miten rukoillaan. Puhuttiin, kenellä on kaikki valtaa. Kyllä. Puhuttiin, miten tai kenelle me vahvistetaan meidän rukous. Ja jos teillä on lisäkysymyksiä tai te haluatte tietää lisää, oikeasti pistäkää kommenttiin. Me halutaan auttaa teitä lähestyä Jumalaa. Kyllä. Muistakaa tilaa-kanava. Muistakaa kans, että meillä on TikTok-kanava, missä on kans videoita. Ja kans, että muista, että Jumala rakastaa sinua. Amen, amen. Oh yes. Halleluja. Oh yes, oh yes, God, oh yes, Jumala oh yes. rakastaa. Halleluja. Ja hei, jos te haluatte kuulla lisää Jumalan tahdosta, niin seurakaa Jumalan tahtoa. Kiitos tosi paljon, että katsoitte loppuun. Tämä oli Mr. John and Daddy Henriks. And thank you guys for watching. Ja hei, yksi juttu kanssa, jengi sanoi, että tuleeko sitä podcast esim. TikTokissa tai Spotify tai johonkin, että me kuuntella sitä. Vastaus siihen on...
Kyllä. Tulee. Everything for Jesus Christ. Alhaalla on linkkejä, mikä tsekkaa ne oikeasti. Spotify-nimi on Jumalan tahto. TikTok-nimi on Jumalan tahto. YouTube-nimi on Jumalan tahto. Eli ihan missä sä etit Jumalan tahtoa, pitäisi löytyä tämän kontenttiin. Muistakaa tilata, painakaa peukkuu, laittakaa kysymyksiä alas ja me vastataan teidän kysymyksiin seuraavassa jaksossa. Ja niille, jotka haluaa, jos Jumala on puhunut teille, jos te haluatte jotenkin supporta meitä, niin alhaalla on linkki, missä on Mobile Pay Boxi. Voitte pistää ihan mitä vaan määrää haluatte supporta meitä, koska tähän menee aikaa ja menee kanssa rahaa. Niin jos haluatte supporta meitä ihan miten vaan, niin ollaan kiitollisia ja hyväksytään teidän antoa. Kiitos paljon. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Ja puhutaan seuraavassa jaksossa taas mistä? Jumalan tahdosta. Yes. God bless you all. Muistakaa lukea Raamattua. Amen.